Mistä tällaiset gearit? Täällä on tää... Ottakaa ihmisiä! Kuolee sinne takana. Ja sieltä tappoa. Ja sieltä toinen. Hena pro. Heittää naaset. Round start. B-kentä. Basement. Ja kolmeen nolla. Keskuvaan. Keskuvaan. Ja hirran kuolla. Ei mene riitillä mene jälkeen. Ei joo. Siinä on kala. Tässä on näin. Ei, lähikäis kävelee, se on siinä hankkeen. Mut kala sieltä on sieltä! Round start! Ei vitsi, kuka se nyt ranu kävi on? Mulla on yrittäkää pysyä mahdollisimman kaukana, älkää minkä tuossa keskellä sen pärjää. Mielikulla jatkuu. Ei vitsi kun nää tulee noita CR-niin kanssa joku se ryhtää. Onni. Juhu, niin kuin mitään. Sulla on kolme asia siinä. Tuli aah! Ota niin, kyllä on siinä! Kuolee tohon! Nautuu siihen ja katsotaan, ei se kuole. On siinä jos. King lumitunut läpi! Kestä? No mitä siihen jätkä siihen syödä? Just sanoo, että King lumitunut. Mä tuon arvasta. Kiitottaa joku tän pää. Laskulaa. Hei, no! Tulee välimessi alu. Sehti tuli lomaa. Hältä se lomaa, meillä oli jossa. Saatko näytä, mitä on? Ei, kestä vaan. Saatko hänet taas? Jakka säkki, eikö tuon satanan kivellä on yksi vihu? Meidän lumituorella. Kaksi. Bää. Ei selkä! Tuo välit meistä pitkään. Saanko näiltä tuota asuus? Menee alas. Ei. Älkää ottako. Meni alas. Sitten vedetään pistoa. Mä oon jäänyt. Kestelä. Mä oon tästä doksin puolesta. Kuka käy se sillä takana, mä olen se puoli. Mitä? Vittu, ei kuollu niin. Ai! Tai nousuna. Keskellä kannella. Mitä sinkö tällä kato? Tää luukki kuulossa vähän nyt tämän kauas. Meidän lipulla. Ei meidän lipulla niin jäte on. Ei. Joo joo. 50-43-97. Mun mielestä on vielä helpompi tuolla. Luova vetää yksi. Miks tää on helpompi tuolla? Riippuu pelaajasta. Tää voi pitää, niin siel on ketä. Tästä ei tarvi ryytää. Katso vaan ettei keskelle nousu ketään. Kodi. Game
Joo. Water rally käynti. Lumitunneli tällä. Ihan lohoita. Siellä on pari lohoita. Tuli kiekkiä siilolla yksi. Siilolla yksi. Kartalo 2. Ah, no, toki se. Uusi. Joo. Pikäläjä. Mikä? Mitä kohdassa on? Hölkkö tässä on pelkää. Kaatti! Tingi tulee. Täällä on low HP. Lumitunnelis low HP. Niin, tässä on vasta. Noi ei se karpee vaan. Tulituki, siellä tulee lisää porukkaa. Keskellä kolme jätkää. Näkee tulee. Kolme jätkää, mutta ei keskellä. Viettäsä siellä jatkuu. Mä olin viimeksi keskellä kolme. No, sitten hei. Hyvä. Sitten teille se peli. Johon tai kymmenellä. Ei. Joo! Ei, tää on just tämmönen, että ne pistää Teemun tässä low HP:ssä tänä päähän. Joo, ei se ole mitään väliä, jos mä voit vähän. Vöi, mä oon... Ei tullu kuolemaan. Se on loppukanaks. Selkä. Mitä meidän peisi? Tää on joo, kolme ampuu täytyy no. Näkee, että on tosta. Oh, lappu kyllä. Ne lippuu, ei kyllä mene keski. Pistää pistosta tauluun. Ei kuollu. Neljä tapoli on. Tää ei oo mitään windfall. Gladia taida oli ihan low home. Logani. Tola. Hyvä tosta. Hei, meidän vipulla jätkä. Meidän baseta jätkä. Sä niin sit se pistää ylös pää. Meidän baseta he jätkä. Meidän base! Kyllä! Hei, toki otti meidän äsken. Torjari. Ei mitään, me ollaan lähes kaks tappua edellä. Meillä pystyy hävitä kolmella tilanteella. Tai, paljon teillä oli ota. Mä otan heti. Okei, okay. Meillä on jo, että tää on jotain muuta. Selkä tuli kannalla. Ei. Tuli tunteli. Oh, vittu päätä. Ei kari, jos sä tietenkään. Va? Jeji. Tuli tuki iskeä. Oi! Hyvällä, omaa kokkeen. Ummi tunne, sulla on tuosin yks HP. Joo, mä menen siitä tuli. No ei mistä toi jätkä tuli? Vittu, mikä... Ei se kaks tappoa enää johto. Nyt varmasti. Lumitunnelit tulee. On 14. Ei, ei, ei. 21 tappoa. Ähkä maailma. Ei rule. Jos kasivas takaisin vaan rastaa tää mun luukeri ja kohdaa tuu sarjaa. Kato sitä länneet, että sä ei ammu kun painaa. Tää on 22 vakaa liikaa. 21 tappoa kaikkia meiltä. Ei käyttänytkään luukeria. Ha ha ha.